Heippä hei vaan kaikille ja mahtavaa uutta viikkoa. Mä olisin nyt kertomassa teille, mikä on tämän viikon totuuden etsijöiden Atomistudiossa ohjelmistossa. No niin, viikon starttaa tiistaina 19.11 kello 18 ja siellä on vieraana Alpo Ruusu. Kristalli Alpo ja siellä on aiheena elämän nöppösiä. Sitten keskiviikkona 20.11 kello 18 vieraana oikein toivottu vieras Tiina Keskimäki ja siellä on aiheena yleisön pyynnöstä. Ja sitten 21.11 kello 18 vieraana Kipa Lundberg. Ja tällä aiheena romaanien arvot, kunniamurhat, miehen oikeus. Eli tämmöisiä aiheita ja vieraita tällä viikolla. Oikein paljon tervetuloa katsomaan livenä sekä sitten jälkilähetyksenä näitä lähetyksiä. Mutta livenä sä pääset sitten esittämään näille vieraille live-chattiin kysymyksiä sekä sitten keskustelemaan muiden katsojien kanssa sinne näihin aiheisiin liittyen. Mutta oikein paljon tervetuloa katsomaan näitä. Laita tälle videolle tykkäys, jätä kommenttia. Oikein kiitos paljon, kun katsoit tämän videon ja nähdään näiden lähetysten parissa. Hei hei!